3 työntekijää ja huopatos on lestaus. Ken suoriutuu parhaiten? Ensimmäisenä taitonsa näyttää Riitta. Työkaluton kanssa. Kassa. No. Valmistautuu. Aloitetaan. Seuraavana Teuvo. Vähän vaikea. Ja viimeisenä Saara. Mä ottaisin siis lähtökohtaisesti aavistustakaan mitään tekemässä. Tästähän tulee siis koko illan elokuva. Onko tää nyt ihan päin tältä muutenkin? Noniin. Mitä sitten tehdään? Mä voin nyt muodon vuoksi vielä vähän tätä taputella. Sitten tää olisi valmis.